Hi there, Finnish language learners, and welcome to Finnish lesson number 32. In this lesson, we'll talk about the weather. Please listen carefully and repeat the Finnish phrases after me to practice your pronunciation. The word weather in Finnish is sää, sää, or ilma, ilma. To ask about the weather, you can say, millainen ilma tänään on? Millainen ilma tänään on? Or you can say, millainen sää tänään on? Millainen sää tänään on? Let's see how to reply to that question. If the weather is good, you can say, on hyvä sää. On hyvä sää. If the weather is fairly good, you can say, on melko hyvä sää. On melko hyvä sää. And if it's really good, you can go for, on tosi hyvä sää. On tosi hyvä sää. And by the way, the word tosi is rather colloquial, so when writing you can replace it with, for example, todella, todella, or erittäin, erittäin. And of course, these words you can also use when speaking. If the weather is bad, you can say, on huono sää. On huono sää. If it's quite bad, on aika huono sää. On aika huono sää. Or then you can use the word melko. On melko huono sää. On melko huono sää. If it's really bad, you can say, on tosi huono sää. On tosi huono sää. The sun is shining. Aurinko paistaa. Aurinko paistaa. It's sunny today. Tänään on aurinkoista. Tänään on aurinkoista. The sun is aurinko, aurinko, and sunny is aurinkoinen, aurinkoinen. It's sunny here today. Täällä on tänään aurinkoista. Täällä on tänään aurinkoista. It's windy. Tuulee. Tuulee. Tuuli is the wind. Tuuli. Tuuli. Tuuli is, by the way, also a Finnish female first name. Tuuli. It's windy today. Tänään on tuulista. Tänään on tuulista. Windy is tuulinen. Tuulinen. It's windy here today. Täällä on tänään tuulista. Täällä on tänään tuulista. It's cloudy. On pilvistä. On pilvistä. A cloud is pilvi. Pilvi. And this also is a female first name in Finnish. Pilvi. Pilvinen is cloudy. Pilvinen. It's partly cloudy. On puolipilvistä. On puolipilvistä. The word puoli means half. Puoli. Puoli. On puolipilvistä. On poutaista. On poutaista. I suppose the closest meaning for this would be it's dry weather. The word pouta means dry or fair weather,
But to be honest, I'm not quite sure, so please let me know if you have a better translation for this word. In any case, the adjective in Finnish is poutainen. Poutainen. On poutaista. On poutaista. It's raining. Sataa vettä. Sataa vettä. Rain is sade. Sade. It's rainy today. Tänään on sateista. Tänään on sateista. Rainy is sateinen. Sateinen. It's pouring down. Sataa kaatamalla. Sataa kaatamalla. There's a thunderstorm here. Täällä on ukkonen. Täällä on ukkonen. A thunder is ukkonen. Ukkonen. There was a strong thunderstorm here yesterday. Täällä oli eilen kova ukkonen. Täällä oli eilen kova ukkonen. It's lightning here. Täällä salamoi. Täällä salamoi. A lightning is salama. Salama. There's a storm here. Täällä on myrsky. Täällä on myrsky. It's snowing. Sataa lunta. Sataa lunta. The word for snow is lumi. Lumi. And that too is a female first name in Finnish. It's sleeting. Sataa räntää. Sataa räntää. Räntä is sleet. Räntä. Sataa räntää. It's hailing. Sataa rakeita. Sataa rakeita. The word for hail is rae. Rae. Sataa rakeita. It's hot. On kuuma. On kuuma. It's warm. On lämmin. On lämmin. It's really warm. On tosi lämmin. On tosi lämmin. It's cool or the weather is cool. On viileä. On viileä. It's cold. On kylmä. On kylmä. It's really cold. On tosi kylmä. On tosi kylmä. It's below zero or it's freezing. On pakkasta. On pakkasta. Pakkanen is the word for frost. Pakkanen. Pakkanen. Freezing weather translates into pakkassää. Pakkassää. You can also say on kova pakkanen. On kova pakkanen. It's 5 degrees below zero. On -5 astetta. On -5 astetta. It's 20 degrees below zero. On -20 astetta. On -20 astetta. It's foggy. On sumuista. On sumuista. Fog is sumu. Sumu. And foggy is sumuinen. Sumuinen. On sumuista.
Then a few words about the weather forecast. The weather forecast predicts warm. Sääennuste lupaa lämmintä. Sääennuste lupaa lämmintä. And if it's going to be cold, sääennuste lupaa kylmää. Sääennuste lupaa kylmää. The weather forecast predicts a rainy weekend. Sääennuste lupaa sateista viikonloppua. Sääennuste lupaa sateista viikonloppua. So, where are you watching this and what's the weather like over there? It's sunny in Helsinki today. Tänään Helsingissä paistaa aurinko. Täällä on aurinkoista. Millainen sää siellä on tänään? Millainen sää siellä on tänään? Let me know in the comments. Kiitos, että katsoit ja nähdään pian.